Olin Perhosen juuret on samannimisessä kuunnelmassa, missä oli vähän enemmän näitä tarinoita. Ja mä käyttäisin tästä sanaa mikrohistorian kokoaminen, mikä on äärimmäisen tärkeää. Ja tänään oli hieman huvittavaa, kun eräs toimittaja kysyi, että olisi kiva tehdä juttuja niistä vanhoista kertojista, että missä ne on. Mä sanoin, no kiva, että olisi ollut 20 vuotta sitten aika aiheellista, että ne on kaikki kuollut. Mutta me tehtiin vuonna 2004 kuunnelma, jonka nimi oli Uralin Perhonen. Ja siinä oli yhtenä tarinana sama tarina, mikä nyt tehtiin animaatioksi. Ja erittäin hämmästyttävää on se, että kuunnelman jälkeen yleen ei tullut minkäänlaisia uhkailuja, haukkumisia, raivostuneita ihmisiä, lupamaksunkeruja. Tuli asiallista hyvää katsojapalautetta runsasta. Lähdettiin kuunnelman kanssa maailmalle. Ja sitten näitä tarinoitahan on kerrottu aina, siis näistä niin kuin Mannerheimin retkistä, palvelijoista. Nyt mentiin Amerikkaa myöten, josta löytyi näitä viimeisiä, mitkä muistaa aikalaistodistuksia. Tässä tämmöisessä A-tolkissa Aladar Paasosen Amerikassa asuva tytär kertoi aika suoraan Mannerheimin androgyynisestä puolesta. Ja meillä on millään lailla niin kuin haluttu nostaa näitä asioita, niin kuin sanotaan, että tikulla silmää, vaan me ollaan kerrottu tarinoita, mitä on kerrottu aina. Ja koska me kerrotaan ne animaation keinoin, on ehkä niin kuin ollut yllätys suomalaisessa kulttuurissa, jossa ei ole totuttu siihen, että animaatiossa voidaan myös kertoa vakavista asioista, jopa Tampereen taistelusta. Ja äärimmäisen mielenkiintoinen tilanne oli meidän pressitilaisuudessa, jossa Mannerheimin perinnesäätiön edustaja, joka oli hyvin keskustelutaitoinen ihminen, lähti mukaan debattiin. Hän sanoi, että ei hänelle ollut tämä Mannerheimin bipuoli mitenkään vaikea asia. Se oli hänellä tiedossa. Ja hän on sen asian kanssa niin kuin täysin sinut. Mutta että hänelle oli yllätys tämä Tampere, että miksi pitää repiä näitä Tampereen haavoja auki. Ja sitten päästiin taas tähän kysymykseen, että niin kuin, onko tästä Tampereesta puhuttu tarpeeksi vai eikö ole. Ja mun mielestäni ei ole. Koska koko sen ajan, mitä mä niin kuin sain mun mummuni kanssa elää, niin se oli se niin kuin fiilis siitä, että aina kun mummu aloitti Tampereen puheet, niin se aloitti ne hiljaisella äänellä. Se sukupolvi, mikä täällä koki sodan, ne puhui siitä niin kuin loppuun saakka semmoisella tunteella, semmoisilla äänenpainoilla, semmoisella itkulla. Ja mun mielestä oli kamalaa, että tätä keskustelua ja tätä elokuvaa ei voitu tehdä silloin, kun ne ihmiset oli vielä elossa.